Tehtävän 6 ratkaisu. Muodosta kaksulotteinen pylväskaavio, jossa näkyy kaikkien maanosien väkiluvut taulukossa olevilta vuosilta. Eli tässä otetaan nyt ihan kaikki, mitä tässä taulukossa on kerrottu, eli nämä eri maanosat ja nämä 3 vuotta, niiden väkimäärät. Kaksiulotteinen pylväskaavio, eli kun alue on valittu, mennään lisää ja kaaviot ryhmästä. Otetaan toi pylväs tai palkkikaavio ja sieltä kaksiulotteinen pylväs. Ja saadaan tämmöinen kaavio, jossa nyt sitten on nämä maanosat täällä vaaka-akselilla ja vuodet ovat selitteissä. Sitten pyydetään sijoittamaan tämä kaavio omalle välilehdelleen ja se tehdään niin, että kun tämä kaavio on aktiivinen, niin mennään tänne kaaviotyökalujen rakenne-välilehdelle ja siellä viimeisenä painikkeena on siirrä kaavio ja sitä kun klikataan avautuu ikkuna, josta valitaan uuteen taulukkoon OK. Me saadaan tämä koko välilehden kokoisena tämä kaavio. Palataan tuonne alkuperäiseen taulukkoon. Sitten pyydetään muodostamaan kolmiulotteinen pylväskaavio Euroopan ja Afrikan väestömääristä vuosilta 1990 ja 2014. Eli nyt on paloittainen sitten tämä aluevalinta ja ensimmäinen palanen mustataan ilman kontrollia, eli nyt mä mustaan tästä kun Eurooppa ja toi vuosi 90 kuuluu tähän, niin mä mustaan yhdellä vedolla tämän alueen. Sen jälkeen painan ja pidän Control-painiketta alhaalla ja otan täältä tämän Afrikan ja ton Afrikan väestömäärän vuodelta 90 yhdellä vedolla tämä. Ja sitten 2014 vuodesta nämä vastaavat. Tuo taas yhdellä vedolla ja sitten yksi klikkaus tuossa. Ja kolmiulotteinen pylväskaavio eli lisää pylväs- tai palkkikaavio ja tästä luettelosta sitten toi kolmiulotteinen pylväs. Muokkaa kaaviota siten, että X-akselilla olisikin maanosat ja selitteissä vuosiluvut. Eli nämä selitteet ja sitten nämä vuosiluvut vaihtaa paikkaansa. Ja tämähän tapahtui sillä tavalla, että kun kaavio on aktiivinen, mennään tänne kaaviotyökalujen rakenne-välilehdelle ja otetaan tämä vaihda rivi- tai sarakepainike käyttöön. Nyt täällä on maanosat vaaka-akselilla ja selitteissä on nuo eri vuosiluvut. Ja taas sijoita kaavio omalle välilehdelleen Excelin siirtotyökalua käyttäen, eli sama juttu kuin äsken. Kaavio on aktiivinen, kaaviotyökalujen rakennevälilehdeltä siirrä kaavio uuteen taulukkoon OK. Nyt tässä työkirjassa on sitten 2 kaavioon välilehteä, tuo ensimmäinen ja tämä toinen.